Hei kaikille, Maarit Lind, pitkäaikaisuuden asiantuntija Espoon kaupungilta. Ja ilahduttavaa, että näin paljon on jaksanut jäädä vielä kuuntelemaan meitä tähän loppupäivään. Ja sovittiin näin Tuulan kanssa, että lyhyet alustukset tässä alkuun ja sitten aloitetaan dialogia, ensin tämmöistä monologia. Ja saimme tosiaankin otsikoksi tällaisen laadulla johtamisen dialogin. Ja ajattelin lähteä ihan siitä, että mitä on meidän niin kuin yhteistyö oman toiminnan ja ostopalvelutoiminnan ja mitä on meidän niin kuin tilaaja tuottaja välissä. Ja siellä ei hirveästi ole muuta välissä kuin ne meidän asiakkaat ja yhteiset tavoitteet ja yhteinen hyvä. Mutta lähdetään tuosta liikkeelle. Tässä on tämmöinen iso kuva. Tämä on Espoon tarina. Tämä on tällainen, mikä on Espoon kaupunginvaltuuston hyväksymä strategia. Ja tässä on sisällä kaikki nämä meidän visiot ja arvot ja päämäärät. Ja siitä johdettu sitten sen jälkeen vielä tämmöiset espoolaisen johtamisen kulmakivet. Ja ne on syntynyt tästä Espoo-tarinasta. Ja meillä Espoossa jokainen esimies on sitoutunut näihin kulmakiviin. Täällä on asukaslähtöinen toiminta, arjen sujuvoittaminen, vastuullinen edelläkävijyys ja johtajana ja esimiehenä ja asiantuntijana kasvaminen. Eli näihin me voidaan kyllä varmaan aika helposti kaikki samaistua. Sitten lähdetään vähän tarkemmalle tasolle. Eli tässä on nyt meidän sosiaali- ja terveystoimen strategia. Ja tää puhutaan Sotetin timantista. Ollaan haluttu tehdä timanttimuotoon tämä. Ja meillä on lähdetty liikkeelle semmoisesta triple ajattelusta, että sieltä pitää löytyä tavoitteita, on sitä laatua, kokemusta ja taloutta. Ja sitten myös lisättiin se henkilöstö, koska henkilöstö on hyvin merkittävässä roolissa siinä, että tässä kaikessa onnistutaan. RAI on yhtenä mittarina täällä meillä, eli mä menen pikkuhiljaa sinne RAIhin, kun heti ei sitä varmaan olisi ajatellut, että näin mennään, mutta että nämä on semmoisia asioita, mitkä meitä kaikkia siellä Espoossa sitten sitoo. Ja tietyllä tavalla näiden kautta kehittyy sitten ne mittarit, mitä me seurataan säännöllisesti. Sitten mä lähden vähän siihen sellaisen systeemiin, mikä meillä on siellä Espoon kaupungilla, että miten me siellä sitä asioita sitten käsitellään. No, mä otan pikkusen tuosta dataa vielä, eli plus 75-vuotiaita oli tuollainen 14 921 tuossa vuoden vaihteessa. Ja sitten mä katsoin vielä noita lukuja uudestaan, mitä mä olin laittanut tuon elokuun luvut, niin nehän oli pikkusen väärin. Sanotaan, että se on suuntaa antavaa. Eli siellä oman toiminnan palveluissa asiakkaana oli noin 350 suurin piirtein. Ja ostopalveluissa on reilu 1000. Ja siinä on kuitenkin ihan iso vissi ero, että meillä on paljon ostopalveluyksiköitä ja toimimme heidän kanssa tiivissä yhteistyössä ja hyvässä kumppanuudessa. Ja sitten vähän sellaista vielä halusin tähän lisätä, että asumispalveluyksiköitä meillä on nyt tällä hetkellä on ostopalveluissa 31 yksikköä, omassa toiminnassa 4. Ja tällä hetkellä meillä on Espoon kaupungilla vielä laitoshoidon yksiköitä muutama. Ja ensi vuonna yksi yksikkö on muuttumassa asumispalveluyksiköksi ja sitten seuraavana vuonna vielä viimeinen yksikkö. Ja sitten ollaan siinä tilanteessa, että meillä niin sanottuja vanhoja kotipaikkoja ei ole enää sen jälkeen. Toki me tehdään muutosta hallitusti, että se ei ole sillä tavalla, että laitetaan vaan muutetaan vähän niin kuin siihen ulko-oveen jonkinnäköistä uutta kylttiä, vaan että ihan valmennetaan asiakkaita ja omaisia ja henkilökuntaa siihen uuteen konseptiin. Meillä RAI kuuluu kaikille, eli tämä tarkoittaa sitä, että meillä kukaan ei voi sanoa, että ei kuulu mulle. Ja tämä on ihan senkin takia, että meillä on RAI sidottu johtamiseen ja RAI sidottu mittareihin. Aikanaan muistan, että joskus kun aloitin Espoossa, niin kun kysyin jotain RAIsta esimiehiltä, niin he sanoivat, että kysympä tästä asiantuntijasairaanhoitajalta. Mutta nykypäivänä on ihan eri tilanne, että he ovat oikeasti voimaantuneet tässä
raja-asioissa. Laadittiin tämmöinen palvelukonsepti. Tässä on linkkikin sit siihen palvelukonseptiin, jos haluatte käydä kurkkaamassa. Oli tällainen asumispalveluiden kilpailutusvalmistelu, jossa oli Espoo, Kauniainen, Kirkkonummi ja perusturvakuntayhtymä Karviainen. Yhteistyössä laadittiin sellainen konsepti, jota me halutaan meidän asiakkaille ja jota me haluttaisiin, semmoista palvelua haluttaisiin myös, jos me oltaisiin itse siellä asiakkaana. Ja palvelukonseptiin määriteltiin palvelun laatua ja siinä sitä hyvää hoivaa määriteltiin myös. Ja siinä otettiin huomioon nämä kaikki yleiset lait ja säädökset ja suositukset ja ohjeet. Ja palvelukonsepti on siis sen tilaajan ja tuottajan välinen työväline, ja se toimii pohjana sen hoiva-asumisen laadunvalvonta- ja omavalvontasuunnitelmaan. Tässä palvelukonseptissa lähdettiin siitä, että kaikissa yksiköissä tulee olla RAI käytössä ja kaikille asukkaille tehdään RAI. Lähtötilanne oli se, että noin puolella sen ostopalveluyksiköiden osuudella, niin puolella oli RAI käytössä. Eli tämä tuli uutena asiana sitten aika moneen yksikköön. Ja tämä oli myös sellainen asia, että jotta me voidaan katsoa niin kuin rinnakkain näitä meidän palveluita ja mitä me itse tuotetaan ja mitä me ostetaan, niin on merkittävää siinä, että me katsotaan samalla mittarilla. No sitten tämmöistä yhteistä matkaa ajattelin vielä avata, eli siinähän on kysymys siitä kumppanuudesta. Meillä on yhteiset asiakkaat ja sehän tuo sellaisen mahdollisuuden win-win-tilaisuuteen ja sellainen meillä on kehittynyt tässä hyvässä yhteistyössä kaupungin ja ostopalveluyksiköiden kanssa. Tämä on ikävää sanoa ostopalveluyksiköt, koska mun mielestä se on aika ruma sana, että oikeastihan ne ovat niin kuin yksityisiä palveluntuottajia, mutta meille niin kuin ostopalveluita ja pahoittelen tätä kielenkäyttöä, mutta se on jotenkin tässä selkänahassa kiinni. Käytämme RAIta myös sitten tässä valvonnassa ja sitä kautta myös tulee niitä painopistealueita. Ja varsinkin kun käydään läpi vähän niitä, että missä mennään Espoossa, niin niitä tavoitteita asetellaan niin kuin kokonaisuutta katsellen niin kuin yhdessä. Ja meillä on, niin kuin, on tällainen pääkaupunkiseudun yhteinen RAI-verkosto myös nyt kehittynyt, ja yhdessä myös viedään eteenpäin niitä pääkaupunkiseudun näkökulmasta niitä tärkeitä RAI-asioita ja pohditaan siellä, että miten saataisiin RAI-tietoa jaettua niin kuin tässä pääkaupunkiseudun sisällä ja myös ehkä sitten jatkossa siellä maakunnassa myös. Tosin tiedostamme, että kaikki kunnat ei tällä hetkellä ole vielä RAIn piirissä. No sitten me ollaan tällaiset RAI-katselmukset otettu Espoossa käyttöön ja ne on nyt meillä pitkäaikaishoidon puolella ollut tällainen puolivuosittainen tapahtuma, ollaan kutsuttu oman toiminnan yksiköt ja sitten meidän yksityiset palveluntuottajat sinne yhteisiin tiloihin ja käydään läpi, että miltä me näytetään meille itsellemme päin ja miltä me näytetään ulospäin. Vertaillaan vähän omaa toimintaa ja ostopalvelutoimintaa ja vertaillaan myös itseämme siihen, miten mennään niin kuin Suomen maassa. Tällainen mahdollisuus on myös tarjottu vielä tässä, että varsinkin halutaan sitä tasalaatua ja halutaan niitä tasalaatuisia mahdollisuuksia niin omalle kuin yksityisille palveluntuottajille. Meillä on yhteinen intressi näissä asioissa, niin myös sitä, että olisi tällaisia RAI-kyselytunteja ja alustavasti ollaan kartoitettu ja siellä ihan mielenkiinto on näille kyllä, että nyt on vaan pitää aikataulua järjestää sitten sen mukaan. Ja se, että jos niin kun joku kysyy, että kuka sitä pitää, niin minä sitä pidän siellä, että näitä tällaisia katselmuksia ja tämmöistä RAI-henkeä yllä muun muassa myös kotihoidon asiantuntijan kanssa olemme tässä uskossa.
No sitten vähän siitä, että miten me niin kuin tätä Espoossa toimitaan, niin katsellaan niitä yksikkökohtaisesti. Käyn siellä yksiköissä näitä heidän yksikkökatselmuksia ja samassa yhteydessä myös puhutaan niitä, että mitkä on ne kinkkiset kysymykset, kun Raitakut tekee, että missä joutuu aina pysähtymään ja miettimään, että miten tämä vastataan ja käydään ihan konkreettisia asioita läpi. No sitten me ollaan tehty tämmöisiä työpajatyyppisiä tilaisuuksia meidän esimiesten kesken ja pohdittu siellä, että mitkä on ne tavoitteet nyt sitten seuraavalle vuodelle. Meillä on tietyt laatuindikaattorit, mitä me sitten aina sovitaan, ja meillä on tavoitetasot, mitkä me sitten laitetaan niin kuin aina seuraavalle vuodelle. Meillä on kuukausittain seurataan myös laatumoduulin kautta näitä laatuindikaattoreita, ja sitten meillä on palvelualueen johtoryhmässä vielä hyväksytään ne tavoitteet ja katsellaan tuloksia ja sitten viedään vielä vanhusten palveluiden johtoryhmään. Ja siellä sitten vielä todetaan, että onko tämä hyvä tavoite. Ja siinä onkin haaste sitten, että jos siinä jossain kohtaa, kun mennään aikaa eteenpäin, että onkin sellaisia tuloksia, että niitä ei voi enää lähteä alittamaan. Semmoinen ideaalitilanne, niin sitten se, mikä se tavoite sitten voikaan olla. Toki tämmöinen pääkaupunkiseudun katselmuskin voisi olla ihan mielenkiintoinen sitten niin kuin katsoa täällä tai sitten Uudellamaalla sitten joskus tulevaisuudessa. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin se, mikä täällä niin kuin on se idea, on justiinsa se, että hyödynnetään sitä sen asiakkaan parhaaksi ja parhaan hoivan mahdollistamiseksi. Tuossa on nyt näyte meidän tämmöisistä visuaalisen johtamisen tauluista. Eli meillä joka organisaatiotasolla käytetään tällaisia visuaalisen johtamisen menetelmiä. Ja meillä on tapana tämä, että me värjötellään tauluilla säännöllisesti, katsotaan missä ollaan menossa, katsotaan missä voisimme vielä kehittyä, missä voisi mennä paremmin. Ja myös siinä tehdään niitä linjauksia, että millä keinolla me voitaisiin parantaa jotain tiettyä asiaa. Meillä on nyt esimerkiksi sellainen käynnissä, mä en voi niitä tuloksia, kun ei ole tuloksia vielä, mutta et miten, miltä näyttää se kipu esimerkiksi meidän asiakkaiden kohdalla. Ja me ollaan tartuttu nyt siihen, että kenenkään espoolaisen ei kuulu kärsiä kolmosen kivusta. Ja se on ihan tämmöinen normaali toive, että kenenkään ei tarvitsisi kärsiä kivusta. Se on sellainen, mikä sitten niin kuin jatkossa katsotaan, että kun me tehdään tietynlaisia kehittämisasioita ja vähän otetaan välineitä lisää käyttöön, niin mikä vaikutus sillä sitten on. No, näissä taulupallavereissa sitten meillä myös nämä kaikki johtajat sitten vuorotellen siellä vierailevat ja antavat siellä palautetta ja hyvää ja kehittämispalautetta, että sillä tavalla edetään. No, katsotaan vähän havaintoja matkan varrelta. Mä nyt otin tähän oikeudekseni ottaa pikkusen tuolta tietokannasta tämmöistä muutamaa käppyrää. Eli tässä nyt huomaa sen, että kun meillä on se palvelukonsepti ja siinä kilpailutuksessa edellytettiin, että siinä otetaan se RAI käyttöön siellä jokaisessa paikassa, niin peittävyys alkaa olla hyvä. Ja tuossa näkyy myös tuossa alhaalla tuo liila ja vihreininen risteytyy ja tässä nyt on vielä sellainen tilanne, että meillä tämän vuoden keväällä oli vielä laitoshoitoa enemmän kuin nyt tällä hetkellä. Eli tämä tulee vielä enemmän tämän tiedon siirron jälkeen niin risteytymään. Palvelurakennemuutos se tässä näkyy. Sitten mä haluaisin tähän kanssa, että sillä on merkitystä, että mitä me tehdään. Esimerkiksi se, että me ollaan avattu se, että mitä tarkoittaa se harraste siellä RAIssa. Ja kun harrastaa voi eri tavoin. Että jos me ei niin kuin, aikaisemmin ehkä on ollut sellainen ajatus, että jos meillä on kuinka monta ryhmää meillä järjestetään niin kuin arjessa siellä yksikössä, jos ajatellaan nyt hoivayksikköä, niin sitä nyt ei haeta, että kuinka moni
asiakas siihen ryhmään menee, vaan lähdetään sitä asiakkaan mielenkiinnon kohteista ja miten me voidaan mahdollistaa sitä meidän asumisessa. Ja tässä nyt näkee vähän se, että me ollaan lähdetty siihen, että me ollaan otettu selvää siitä, että mikä siellä on taustalla se mielenkiinnon kohde, ja sitten pohdittu sitä, että miten me voidaan mahdollistaa näitä. Mä voisin puhua tästä vaikka kuinka on, mutta varmaan menee aika kohta umpeen. No sitten yksi asia, mikä tässä nyt heräsi myös tuossa Matin puheenvuorossa, että asiakas ei osallistunut arviointiin. Ja tämä on myös sellainen asia, mikä on niin kuin herätetty eloon. Siellä on ollut väärinymmärrystä osa. Eli siellä on ajateltu, että se asiakkaan pitäisi olla siinä tietokoneen ääressä nyt yhdessä täyttämässä tätä raita. Mutta sehän olisi vain ollut siitä, että katsotaan se, mitä se käsikirja sanoo siitä osallisuudesta. Se riittäisi vain, kunhan sen vain lukisi. Ja tämä nyt on meillä todettu, että tämä on ihan realistinen luku, mikä tässä nyt on. Ja mä ilokseni huomaan myös, että meidän yksityiset palveluntuottajat on menossa hyvään suuntaan tämän asian kohdalla. Että kyllä tämä niin kuin itsestäänselvyys pitäisi olla, että asiakas on osallinen omissa asioissaan niin paljon kuin mahdollista. No sitten on vielä tämmöinen viimeinen toivomuslista. Eli se, mitä ollaan huomattu tässä matkan varrella, on tätä, että ihan siinä raja-arviointikysymyksissä on semmoisia vanhentuneita käsitteitä, mitä ei enää käytetä niin kuin arjessa. Et me joudutaan aina vähän kääntämään niitä meidän nykyarjen kielelle. Ja toki jos siihen saisi jotain sellaista uutta käsitteistöä, niin sitten tämmöisiä käännöstöitä ei tarvittaisi. Ja se, mitä niin kuin tuskailemme, niin on se, että kun me tiedämme sen, että muistisairauden tuoma hoitoisuus on aika korkea, mutta RAI ei sitä riittävästi huomioi. Ja se on aika tuskallista niin kuin tuolla meidän käytännössä. Ja myös se, että miten kuntouttava työote on tässä ajan myötä kehittynyt, niin senkin pitäisi niin kuin huomioida tässä kokonaisuudessa. Ja tämä ympäristö, missä näitä arvioita tehdään, tätä LTC:tä nyt nimenomaan, niin tämä palvelurakennemuutoksen myötä, niin tämä toimintaympäristö on muuttunut siitä vuodeosastotoiminnasta tähän elä- ja asu-konseptiin, mikä meillä nyt on käytössä. Eli tarvittaisiin parempia, nykypäivän indikaattoritkin on hyviä, mutta me tarvittaisiin ehkä sellaisia paremmin kohdennettuja laatuindikaattoreita. Ja sitten tällainen, mitä tuskailemme, on myös se, että olisi kiva tietää, että missä mennään tässä maassa. Jos ajatellaan vaikka kuntakymppituloksia, niin siihen voin heti nähdä, että missä me mennään. Että mikä on mahdollista saavuttaa ja miten mennään suhteessa parhaisiin. Sitten vielä tämmöinen viimeinen kaneetti, että tämä on käsittämättömän vaikeaa käytännössä, varsinkin kun meillä on monikulttuurisia työyhteisöjä, niin näiden käsitteiden yhteensaattaminen, ymmärtäminen ja FinCC, mutta myös muutkin luokitukset, niin tämä on aikamoista tulkkipalvelua tarvitaan välillä siihen, että meillä syntyisi yhteisymmärrys. Eli vahva tilaus olisi tällaiselle yhteensovittamiselle. Joo, kiitos mielenkiinnosta. Kiitos Maarit ja sitten Tuula laulaa ja seuraavaksi löytyy muualta. Eli olepa hyvä. Kiitos. Saan tämän tietysti ensimmäisenä laittaa niin, että äänikin kuuluu. No niin, päivää vain kaikille. Olen Tuula laulaja ja sieltä Villa Tapiolasta Espoosta. Mä aion esittää hyvin käytännönläheisen RAI-esimerkin, kun Maarit edustaa tuota suurtaloutta, niin mä oon ihan niin mikrotalous kuin olla ja voi. No niin, se on nyt yksi kalavo tästä meidän yleisestä asioista, että me sijaitaan tosiaan Espoossa, Pohjois-Tapiolassa ja Villa Tapiola rakennettu vuonna
2005 ja se on 30-paikkainen muistisairaille suunniteltu ja rakennettu yksikkö. Henkilöstömitoitus meillä on 0,6, asukkaiden keski-ikä on 85,6 ja keskimääräinen hoitoaika on 4,4 vuotta. Ja Raita me ollaan käytetty alusta asti ja meillä on ollut alusta asti Rain hoitosuunnitelmamoduuli mukana. Ja tänään hoitosuunnitelmat, hoito- ja palvelusuunnitelmat me tehdään minä muodossa. Että haluan, että minulla on villasuka työllä jalassa. Ja havaintoja, LOD-havaintoja me tehdään kans 2-3 kertaa vuodessa. Ja niistä tehdyt havainnot viedään myös hoitotyösuunnitelmaan. Sitten me käytetään kustannuspainoa siten, että meidän mielestä on tärkeää, että sen asukkaan ja sen hoitajan kemia pelaa mahdollisimman hyvin. Ja jos se pelaa hyvin, niin se vaikuttaa ihan suoraan hoidon laatuun parantavasti. Tästä syystä me ollaan asukkaamme jaettu 3 ryhmään kustannuspainon mukaan. Ja ryhmä 1 kustannuspaino on yli 1. Ja ryhmä 2 kustannuspaino on mahdollisimman lähellä 1 ja ryhmä 3 kustannuspaino on alle 1. Ja kun meille iltavuoroin tulee 5 hoitajaa ja jokainen hoitaja ottaa jokaisesta ryhmästä 2 asukasta itselleen, eli kaikilla on 6 asukasta hoidettavana ja jotka hoitaja on itse valinnut, niin se työ sujuu vähän paremmin kuin se, että on annettu valmiiksi se ryhmä hoitajalle. Ja näin sitten myös, kun ne ottaa jokaisesta ryhmästä 2 asukasta, niin näin hoitoisuudeltaan ne ryhmät on niin kuin hyvin samanarvoisia. Ja ne asiat, mitä me seuraamme, erityisesti tällainen pieni paikka, ja mistä mä sain herätyksen näihin raportteihin, oli se, että mä yhtäkkiä huomasin, että Meillä oli monta vuotta sitten niin kohtalaisesti kipua päivittäin kärsiviä asukkaita. Ja mä ajattelin, että ei voi olla näin. Että ensinnäkin, että jos hoitaja on ruksannut tämän, niin kyllä hoitajan pitäisi toimia silloin, että ei kivuliaita asukkaita voisi olla meillä. Ja sitten mä menin itteeni, no mä oon johtajana ja multakin on mennyt läpi sormien 2 vuotta tämä homma, että tässä meni niin kuin kaikki pieleen. No sitten me aloitettiin aktiivisesti tämä kivun hoito asukkaille ja se on kyllä tuottanut tulosta siinä mielessä, että käytöshäiriökin on vähentynyt ja näkyy niitä hymyileviä asukkaita paljon enemmän tänä päivänä. Sitten seuraan masennusta ilman hoitoa ja niihin katsotaan ihan syy tarkasti, mennään ihan asukkaalta, jos tällaisia mittauksia tulee. Ja terveydentilan haurautta ja vakautta seurataan niin kuin laadullisesti, että mihinkä päin ollaan menossa. Että jos se menee aina vain huonompaan, niin sitten jotain meidän pitää tehdä itsekin. Ja kuntoutuksesta seurataan liikuntarajoitteisia, joilla on niukasti aktivoivaa hoitotyötä. Kun jos sitä aktivoivaa hoitotyötä on tosi niukasti, niin sitten tulee helposti niitä haavoja ja sen jälkeen me saadaan hoitaa vielä enemmän. Elämän laadusta, asiakkaiden määrää, joilla ei ole aktiviteettia. Että kyllä meidän jokaisen asukkaan jotain aktiviteettia pitää saada jokaiselle päivälle, että ei muuten voi olla. Laatumoduulista seurataan käyttäytymisen liittyvien oireiden muutosta. Ja
Ja tuo on mun mielestä tosi hyvänä tullut uudempana mittarina tai sairaalahoito tai käyntiä päivystyksessä 90 vuorokauden aikana, koska se aika hyvin mittaa, kuinka se yksikkö osaa ennakoivasti toimia, niin kuin, ettei tarvitse sinne päivystykseen mennä ja se tuo asukkaalle aina ylimääräistä haittaa ja harmia. Ja sitten laatumodellin mittareista on mielenkiintoista nähdä ne vertailut edellisiin arvioihin, että kuinka yleisesti vaan mennään. Tässä oli tämä mun sanoma lyhytkäisyydessä. Kiitos. Anna vaikka sen Espoo siihen. Joo, kiitoksia. Lava on teidän ja tämä kolmas pyörä siirtyy tuonne lavaan eteen tästä. Onhan päällä, on. Tässä oli nyt meidän monologit ja nyt pitäisi olla dialogi. Aloitanko minä tämmöisen toteamaan? Lämmin kiitos yhteistyöstä tähän asti ja jatkossakin. Ja toki se, että tämä on erittäin hyvä asia, että se minä-muoto on siellä, että se on hyvin asiakaslähtöinen ja asukaslähtöinen asia. Ja että on ilmaistu siellä se halu, että mitä ihminen haluaa. Sitten mietin vielä sellaista, että kun sanoit tuosta RUK 34 ja siitä hoitajien ja asukkaiden kemioista, niin jäin miettimään, että voiko asukas valita hoitajan, jos siinä niin kun on kysymyksessä, että on ajateltu, että siinä olisi niin kuin hoitajalle tällainen, tai hoitajille tämmöinen tasainen tilanne, mutta onko asukkaalla mahdollisuus valita? On, mutta eikö se yleensä ole niin, että jos hoitaja tykkää jostakin asukkaasta, niin se asukaskin tykkää siitä hoitajasta. Niin, siinä se kemia on siinä välissä, kyllä. Mä tuossa mietin sellaista, mä hain tämmöisen määritelmän nyt jostain syystä ehkä tuolta Lean-maailmasta, mutta niin kuin laadulle, että laatu on sitä, mitä pystymme tarjoamaan jokaiselle asiakkaalle ja parhaat toimintatavat vakioidaan. Mun mielestä siinä on aika hyvä sellainen ajatus, että silloin se olisi tasalaatuista jokaiselle, että se ei olisi silloin niin kuin kenellekään jotain muuta kuin jollekin toiselle, että löytyisi sellainen tasa-arvoisuus ja tasapuolisuus sieltä käytännössä. Niin, kyllä. Ja kyllä ne saa ongittua sieltä, kun se asukas tulee, että se kognitio on vielä sellainen suhteellisen hyvä, että pystytään kommunikoimaan ja puhumaan ja kokeilemaan kaikkia, että mistä se asukas pitää ja tykkää. Niin sillä lailla saa sen asukkaan näköisen hoitosuunnitelman ja sen asukkaan näköisen päivän niin kuin tehtyä ja rakennettua pikkuhiljaa. Ja mitä enemmän ne omaiset on siinä läsnä, joka meillä on tosi paljon omaiset käy ja se on tosi kiva, niin sitä enemmän me saadaan tietoa. Ja jos asukkaalle tulee joku uusi asia, niin me saadaan sieltä omaiselta hyvin herkästi sitten tietoa, jos me ei ole tiennyt jotain asiaa. Kyllä, eli siinä on tavallaan tämä, että nähdään omaiset voimavarana ja nähdään sellaisena niin kuin osana sitä yhteisöä siellä. Kyllä. Meillä on 30-henkinen perhe plus omaiset siinä pyörii vielä. Kyllä. Sitten mä jäin vielä miettimään tässä nyt tätä omaa näkökulmaa myös se, että tavallaan se palvelukonsepti, mikä meitä sitoo, niin on myös semmoinen tietynlainen standardi. Eli vakioitu käytäntö ja siellä on sisäänrakennettu se RAI. Ja mietin sitä, että itse asiassa RAI on standardi ja tavallaan tapa toimia yhtenäisesti ja saamme niin kuin yhteismitallisesti katsoa näitä asioita. Ja se on varmaan aika hyvä, että meille on niin kuin auki kirjattu ne asiat niin kuin yhteisesti, että mitä me ollaan sovittu ja sitoo myös meidän omaa toimintaa, että ei ole pelkästään niin, että me edellytettäisiin meidän ostopalveluita jotain aivan muuta, mitä me itse tuotetaan, vaan että se on tosiaankin
kuntalaisille tasavertaista riippumatta siitä, että mihin paikkaan hän sitten asettuu asumaan sinne ympärivuorokautiseen hoivaan. Ja nämä on tosi kivoja, mitä Espoon kaupunki pitää näitä RAI-kokouksia meille yksityisillekin, koska varsinkin me pienemmät niin ollaan aika yksin. Niin siinä saa sitten niin kuin vaihtaa mielipidettä ja kuunnella ja keskustella, että kuinka tämä asia oikein on. Että, ja aina sitä viisastuu, kun näkee, kuulee erilaisia mielipiteitä. Kyllä me harjoitellaan näitä asioita ja harjoitellaan montaa muutakin asiaa. Vaikka me ollaan niin kuin Espoon kaupungilla käytetty vuodesta 2005 pitkäaikaishoidon puolella niin raita, niin silti niin kuin tuntuu, että se aina vaatii sellaista virkistystä. Aina pitää painaa sellaista virkistä nappulaa. Mm. Ja sitten niin kuin tunnistetaan myös se, että ne on aika tiukassa. Siis semmoisten yksiköiden kanssa on nyt varmaan aika kiva niin kuin lähteä toimimaan, jotka ovat ihan uusia ja näkevät tämän nykytilanteen ja nykyymmärryksen tästä raista, mutta sitten sellaisten asioiden, niin kun ne on aika tiukassa ne semmoiset asenteet siellä ja ne semmoiset luulot, että meillä on tehty näin, niin niiden niin kun, tavallaan se on oikeastaan se jatkuva keskustelu, niin se on se, mikä niin kun vie eteenpäin. Niin, kun uusi yksikkö alkaa, niin se alkaa ihan uusilla asenteilla ja uusilla asioilla, niin se on aina helpompaa. Vanhan muuttaminen uuteen on aina vaikeampaa. Mm. Kyllä, mutta kyllä tässä niin kun, välillä on vaikeuksia niin kun, saada sellaista ymmärrystä siitä, että mitä tässä tarkoitetaan. Ja varsinkin se, kun käydään sitä, kun tehdään sitä raita ja käydään niitä asioita läpi ja meillä on niin kuin siitäkin lähdetty, että kun kysytään, että onko asukkaan kanssa käyty näitä RAI-asioita läpi, niin kyllä se, niin kuin, eihän se ole niitä RAI-asioita, vaan ne on niin kuin tavallaan sitä toimintakykyä ja ne on niitä mieltymyksiä ja ne on niitä tuntemuksia. Ja jos näitä on käynyt läpi, niin silloin asukkaalta on saatu se vuorovaikutus ja hänen kanssaan ollaan oltu vuorovaikutuksessa ja nämä kirjataan sinne RAIhin. Ja silloin voidaan sanoa, että me ollaan asukas siihen RAIhin otettu mukaan, mikä on oikeasti hänen RAI, eikä meidän RAI. Saanko mä jatkaa vielä sen verran, että kyllä se niin kuin, pitäisi lähteä koko homma siitä, että asiakas on osallinen omissa asioissaan. Jos ajatellaan sitä, että miten haluaisin itseäni kohdeltavan, niin kyllä se niin kuin vaan niin on, että toivoisin, että voisin vaikuttaa siihen arkeen ja siihen, mitä minä teen päivittäin. Mä voisin kuvitella, että mä en osaa virkata enkä kutoa, niin mä kauheasti nauttisin siitä, että mä menisin johonkin semmoiseen piiriin virkkaamaan ja kutomaan, koska mä en osaa. Mutta niin mä voisin ehkä tehdä solmuja, koska mä oon elämäni aikana purjehtunut, niin se on niin kuin joka eri asia. Siellä jatkuu me puheenvuoroja tai kysymyksiä. Siellä on takana. Kimmo Keskinen. Voisitko puhua lisää niistä, että mitkä oli ne RAIn laatuindikaattorit, mitä te käytitte ja mille prosenttitasoille ne niin kuin asettuu ja mikä se prosessi niiden ympärillä on? Joo, mä en ulkoa muista. Mä voisin ottaa tueksi tuohon sen kuvan. Mä löytän sen vielä. Meillä oli alkuun 3 niitä ja sitten me itse asiassa käytiin tuolla vanhusten palveluiden laajennetun johtoryhmän tämmöinen seminaaripäivä ja siellä määriteltiin vähän lisää töitä meille. Eli sitten ruvettiin katsomaan vähän uudestaan näitä. Että se on tämä kuva tässä. Eli täällä on ainakin vuoteessa elävät on yksi ja mikä on, olen iloinen siitä, että vuoteeseen hoidettava ei ole enää se käsite, mitä käytetään, vaan se on vuoteessa elävä. Ja ei-aktiviteetteja on yksi. Sitten on kuntouttava hoitotyön vähäisyys liikuntarajoitteisilla. Aktivoiva hoitotyö, mikä se nykyään on? Se on niukasti aktivoivaa hoitotyötä liikuntarajoitteisilla. Joo. Sitten siellä oli liikuntarajoitteiden päivittäinen käyttö.
Tiedätkö, että mä en näe lukea? ravitsemus oli yksi. Ja sitten... auttakaa mua nyt, mitä ne oli kaikki? Kipu. Kipu kolmonen oli yksi, mitä seurataan. Päivystys ja sairaalahoidot, joo. Joo, tahaton painonlasku, joo. Sanokaa joku vielä. Oliko yksi vielä? Niin, asiakas ei osallistunut omaan arviointiinsa. Se oli niin kuin yksi vielä. Joo. Ja toki tämä ei kerro koko kuvaa, niin kuin jotenkin haluaisi semmoisen koko kuvan, mutta eihän tämä kerro koko kuvaa siitä palvelusta. Mutta on jotain mittareita, mitä säännöllisesti tarkastellaan ja mistä poimitaan ne asiat, mitä pitäisi kehittää. Kun en mä näet muistanut, mä yli 5 vuotta elänyt tätä elämääni tuolla. Jos otatte tämän materiaalia ja suurennatte tuon, niin varmaan löytyy sieltä ne tekstitkin. Mitä Maju sanoo? Sanoin, että tuossa sinisessä ylhäällä, kun se suurennetaan, se on kaikki tavoitteet. Joo, joo. Maj-Britt Lööf tuossa totesi, että tuo mikä tuossa taululla on tuo missä on palvelun laatu ja vaikuttavuus, niin sen otsikon alla on sitten tämä, missä on ne meidän tavoitetasot. Ja sitten me ollaan siellä värjätty sitä, että missä mennään niin kuin, omassa toiminnassa ja ostopalveluissa. Ja se, missä nämä meidän taulut sijaitsee, niin ne on meidän pitkäaikaishoidon hallinnon taulut. Eli nämä on mittaritaulut, mutta sitten meillä on yksiköissä myös omat taulut jokaisessa. Tämä ei nyt ole mikään liinpuhe, mutta tämä on sellainen tavallaan keino, miten me voidaan hyödyntää raita ja miten me voidaan se niin kuin, tuottaa tietoa ja johtaa tiedolla. Oliko meillä aika loppu jo? Jatketaan vielä. Joo. No niin, selvä. Joo. Haluatko sä jotain vielä? Saanko mä vielä kysyä siitä? Sari. Niin, mua kiinnosti se, että hoitaja saa valita hoidettavansa tai hoidettava saa valita hoitajansa. Niin teillä on siitä hyviä kokemuksia siellä Villatapiolassa, niin miten Espoolla sitten muualla olisi ajateltu, että tätä voisi kokeilla muuallakin? Joo, itse asiassa voi olla, että meidän valvontaporukat varmaan on tietoisiakin jo tästä, että miten Tuulan putiikissa toimitaan. Mutta toki meillä on tarkoituksena, että me parastetaan toisiltamme asioita ja kannattaakin sitten, että ei oteta ihan sellaisenaan, vaan pistetään vielä vähän paremmaksi. Mutta tuo on erinomainen, että siinä on tietyllä tavalla hyödynnetty se RAI-tieto siellä taustalla ja se on niin kuin asiakaslähtöinen tieto, kyllä. Hyvä idea kyllä nytten, että kehittämiselle. Me ollaan sitä nyt suurin piirtein 4 vuotta harrastettu ja ei ole, ennen vanhaa oli vähän murkinaa, että kun oli ne ryhmät aina valmiina hoitajille, kun ne tuli iltavuoroon tai aamuvuoroon, että mutta nyt ei kukaan enää valita mistään, kun ne saa itse ne valita, hoitajat, hoidettavansa. Jos saa vielä lisätä tähän semmoisen asian, että meillä on myös tällainen toisenlainen yhteistyö, tai no se kuuluu tähän kilpailutukseen, niin tällainen hoivakodin kannustinmalli, joka tarkoittaa sitä, että me halutaan palkita niistä hyvistä niin kuin kehittämistuloksista ja hyvistä käytänteistä ja saada niitä yhteiseen jakoon, että ne ei ole mitään salatiedettä. Ja hoivakodin kannustinmalli on sellainen, mikä sitten vuosittain katsotaan asiakastyytyväisyyskyselytuloksia ja katsotaan myös sitten sitä käytännettä, mitä siellä yksikössä on kehitetty. Nämä on molemmat tasa-arvoisia sitten siinä, että mikä yksikkö voittaa sitten milloinkin. Ja
Ja tota niin, Tuulan yksikkö nyt on ollut yksi siellä. Taisi olla ensimmäinen hoivakodin kannustinmallin voittaja. Se oli ihan, suosittelen tutustumaan tähän. Meillä Espoon kaupungin nettisivulla on myös siitä tietoa lisää. Mä oon ehkä vähän ikävä ihminen, kyselen aina ikäviä, mutta mitä sitten, jos kautta kun tulee semmoinen joku laatupoikkeama, niin minkälainen prosessi teillä on tässä yhteistyössä sitten hoitaa ne asiat kuntoon? Joo, meillä ei ole nyt sellaista kovin kovaa poikkeamaa tullut, paitsi yhden kerran, kun lähetettiin noita tänne THL:ään noita systeemeitä tai niitä arvioita, niin yhtäkkiä meillä oli 100%, ettei kukaan ollut arvioinnissa mukana, mutta me ajateltiin, että se on joku pitti, joka on mennyt väärinpäin, kun on lähtenyt, että sellainen laatupoikkeama meillä on ollut, enkä mä tiedä, mistä se on tullut. No jos me ajatellaan niin kuin tilaajan näkökulmaa, niin meitä velvoittaa kyllä meidän SOSTER-timatti, eli siellä sanotaan sitä, että laatupoikkeamat korjataan välittömästi ja niihin puututaan. Ja kyllä niin kun meillä on tehokas valvontatiimi, joka yhteistyössä toimii meidän kaikkien palveluntuottajien kanssa, myös omien, eli he puuttuvat myös tähän meidän omaan toimintaan sitten, jos sieltä tulee, mutta eri kautta tulee tietenkin tietoa siitä, niistä laatupoikkeamista. Ja RAI on tietenkin yksi hyvä tapa tsekata sitä, että missä mennään. Mutta toki semmoisiin niin kuin valvontasuunnitelman mukaisesti reagoidaan, että jos siellä on joku vakava asia, niin se on semmoista reaktiivista valvontaa sitten käynnistetään. Mutta, ja toki tämä on nyt yksi asia, mikä on niin kuin, mitä kannattaa niin kuin miettiä, että millä tavalla RAIta voisi ehkä enemmänkin hyödyntää sitten siinä valvonnassa, että ottaa ihan täysillä käyttöön. Kiitos. Oliko yleisöllä nyt on vielä aikaa kommentoida, kysellä? Onko muilla tämmöistä näinkin hyvää dialogia, hyviä kokemuksia tilaajan ja tuottajan välillä kertoa tässä yhteisöstä? Haastetaanpa semmoinen. Ensinnäkin, niin Tuula, mitä te olette oppinut tästä yhteistyöstä? Siis teillähän on tietysti erinomaista laatua ollut sieltä 2005 alkaen, eikö niin? Alusta alkaen kyllä se on pikkuhiljaa tullut. Joo, niin. Ja suurin osa siitä oppimisesta on teidän omaa oppimista, mitä te teette siinä omassa työssä. Mutta mikä se olisi sellainen, missä antaisit kiitoksen tilaajakumppanille siitä yhteistyöstä niin, että teillä on ollut mahdollisuus oppia jotain tekemään vielä paremmin? Joo, juuri nämä 2 kertaa vuodessa olevat tällaiset yhteiset RAI-kokoukset, niin ne on niin kuin tosi mielekkäitä, että niistä mä oon saanut kyllä tosi paljon kaikkia kivaa mukaan reppuun. Mitä mukaan? Konkreettisesti. Sä sanoit olevasi hyvin konkreettinen henkilö. Niin on. No esimerkiksi toi, että kyllä mekin ollaan, vaikka me ollaan nyt 12 vuotta tätä RAIta käytetty, niin yhdessä asiassa me ollaan niin kuin oltu kyllä vähän uunoja juuri tässä asiakkaan osallisuudessa. Kun meillä on 3,8 on keskiarvo CPS nyt. Ja meillä on sellaisia asukkaita, jotka ei puhu. Ne seuraa kyllä, kun meillä kaikki nostetaan ylös aina joka päivä, niin ne seuraa kyllä. Mutta et sä saa niin kuin puhuttua tekstiä siitä niin kuin jonkin. Et me ollaan hirveästi puhuttu henkilökunnan kanssa, että mikä se ihan oikeasti on, että tehdäänkö me siitä asukkaasta vai tehdäänkö me omasta päästä. Mutta sitten
Sitten joku arvioijat ajattelee niin, että kun ei se asukas ole pystynyt puhumaan ja vaikuttaa niin hyvin siihen arvioon, niin silloin asukas ei niiden mielestä ole mukana. Sitten toiset taas ajattelee, että kun me ollaan tunnettu se asukas niin kauan, niin me tiedetään, mistä se tykkää, mistä ei. Niin mä sain nyt viimeksi vahvistusta, kun mä olin tuolla Espoon kaupungin RAI-tunnilla, niin siitä justiin, että jos me tunnetaan ja tiedetään se asukas, niin kyllä se silloin mukana on, vaikkei se puhu. Niin kuin jokainen vaimo tietää, mitä se mies oikeastaan haluaa, vaikkei se mitään puhu. Ihan sama periaate. Ja vastaavasti, Maarit, mitä sinä sanot, että te olette oppinut tässä yhteistyössä Tuula-porukoilla? Ei varmaan ihan suoraan niin kuin tietystä yksiköstä, vaan ehkä se niin kuin kokonaisuutena se, että se vahvistaa sitä me-juttua, että tämä ei ole niin kuin pelkästään se, että on oma toiminta ja on ostopalvelut, vaan kyllä tämä lisää sitä sellaista me-näkökulmaa ja sitä niin kuin mielenkiintoa, että ollaan kiinnostuneita siitä, että miten Espoolla menee. Ja ollaan saatu tätä kautta erinomaista tietoa. Niin ollaanhan me mistä vain, mutta me ollaan vaan niitä asukkaita varten. Ei yhtään mitään muuta. Kyllä. Kiitoksia. Onko vielä täällä kommentteja asiaan liittyen? Kiitoksia teille antoisesta dialogiasta. Kiitos.